No niin. Tottapas tuosta. Siinä on semmonen. Tuo otin ruokakalaa. Silloinhan se haaki tuosta tuli, kun saatana mulla kamera ei ollut vielä tässä akku ihalla. No näyttää näköjään loppuun. Loppuun tuo helvetin akku sitten. Vittu. Silloinhan se haaki tulloo, saatana. Kerkiäköhän tuohon ottaa yhtä. Heitto nahla ennen. Katsotaan. Suotasko tästä vielä? Kuvulla nyt tuossa loppuun asti, niin kuin tuo akku. Akku sitten loppuu ja laittaa tuo pätkä sinällään sitten tämä tämmösenä tulee. Tuosta se otti, tässä on ihan hyvä paikka, niin tässä missä tämä haarautuu, tämä joki ja tämä lähtee tämä haara tästä. Niin. Tässä on ihan hyvä. Ajattelin, että tuossa niitä saattaisi tulla voi. Vittu mikä heitto, saatana. Niin tuota vaisto osuu oikein. Ja tosiaan Suomi voitti Venäjä, ai ai. Kyllä kutittaa vieläkin. Vähän liikutuin nyt pelin aikana. Oli kyllä niin hieno peli, ei voi muuta sanoa. Venäjä koki jälleen kerran Suomea vastaan karvaan tappio. Kyllä mulla on vahva usko nyt, että kyllä Suomi, kyllä se tappi asti tulloo nyt menemään. Että pystyttekö tätä joukkuetta ennen ikkänä, että se homma toimii. Koskinen muuri. Muuri on maalissa ja Ovetskini hakkas pietä sen. Ja laiko yksi yrittämisessä mennä se tousiin. Ei mitään. Hyvää viikonloppu ollut naimisiin mennyt ja Suomi hoiti itsensä finaali. Ja vielä kun maailmanmestaruuden tuossa voittaisi, niin se olisi täydellistä. Tässä sitä vaan kalastellaan kuule ja ihmiset ja koitetaan sua lisää haukea. Oon minä nyt saanut tuosta, montakohan minä nyt olisin niitä lirppuja, kymmenkunta lirppua ja suonut tuossa, että piästetään tuossa niistä, kun vähän tuo ilma parannaa, niin vettähän tuon satanut koko päivän melkein. Tosiaan sitten tämä katki ja sitten milloin tahaa, että se yksi pätkä muuten loppu 12, jostain syystä se 12 minuuttia sitten katkaisi. Se saattaa ehkä tehdä kahteen, se muuten teki ehkä kahteen pätkään. Minä nyt laitan sen yhden pätkän siitä vaan tulemaan. Kylläpä sinne ne tärkeimmät tuli sitten asiat. Pojat pärissöö tuossa tuolla taustalla. Niistä ei kannata välittää. Koettavat tulla kalastaa. Mistähän me kopauttaa se seuraava hauki? Se voisi olla tuolla, ehkä tuolla. Ei nyt onnistunut vaikkeen tuo heitto. Ajattelin, että olisin heittänyt tuohon niemen kärkeen, tuohon, missä on tuo, niin, tuohon koivun alla. Vähän semmonen kutina, että se saattaa siellä lymyä. Se taisi sivusta iske tuohonkin, se otti tuolta ylää, niinku tästä etupiästä tarttu koukusta. Se ei tuota takkoa tainnut iskeä, se taas minä luulin, että se otti sivusta. Lähti sivuuttaan kulettamankin, elikkä se otti niinku tähän koukkuun, etukoukkuun tarttu. Luulin, se tuota sivusta nappasi, kun se eestäpäin. Tuossa se sitten sivuuttaan, tuosta kuletti tuonne. Eihän tuommonen lirppu, joku kiloinen lirppu, niin eihän se tuommonen vasta edes laita. Pikkusen räpiikköi tuossa ja vetäisin muualle. Saatana. Mulla oli just siinä niinku taa, kun minä tiesin, että akku on tuossa, näin, että on palaakki heikkona. Onhan tuo antanut nyt 5 minuuttia kuvata jo, vaikka
äsken ilmoitti, että low battery. No, minäpä katkaisen tämän pätkän tähän.